No niin, elikkäs. Tämä video tulee saunasta. Ja syy, miksi tämä tulee saunasta, on se, että... Vittu, mitä paskaa. Punaiset posket syksyö, koleat laineet rantaan yö, ympärillä metsä linnun äänet. Punaiset posket syksyö, kiniset silmät kaiken lyö, kappale kauneita Suomea. Saanan vielä mä suukkosen, unmoita sua koskaan en. Mulla annoit sä lemmen ja kesän huuman huuman. Pienet kukkasen, mennyt aikaan lämpöinen, huominen kukkaset uudet jälleen tuoneet.